Arvaatteko, mitä nyt seuraavaksi tapahtuu? No aivan oikein, aloitellaan tän veteraanikotarin öljynvaihto. LC4 on siinä mielessä aika mielenkiintoinen moottori, eli tuolla on semmonen patruunasuodatin, täällä rungossa on tämmönen kiertävä suodatin, eli runkoon tulee noin 0,6 litraa öljyä, tuolta se täytetään, ja se pitää jollakin tavalla ilmata, niin käydään sekin nyt ehkä jotenkin pääpiirteittäin läpi tässä videolla, mutta homma alkaa sillä, pohjapanssari sieltä irti, joku öljyvati alle ja öljyt kunnolla valumaan. Ja antaa ne valua siinä oikein huolella, niin saadaan se moottori sitten täysin tyhjäksi. Ja sen jälkeen uutta suodatinta ja uutta öljyä perään. Tämmöisiä yllätyksiä välillä löytyy, eli hyvin mielenkiintoisesti on laitettu pohjapanssari kiinni liian pitkillä ruuveilla. Eli sinne voitaisiin vaihtaa joku kilopultit sitten asennusvaiheessa paikalleen, mutta mieluusti sellaiset, että ne ei olisi ihan syyttä suotta näin pitkät. Tätä edestä tää on yhdellä pultilla kiinni, mutta sinnekin on nämä löyty mutterit rikaksi. Eli ei ole hyvä. Nämä joskus on vähän paikkailtu pohjapanssari ja sillä nyt ei ole meritystä, mutta pistetään se oikealla pultilla kiinni, niin helpottaa vähän hommaa. Pohjasta löytyy 2 kappaletta noita öljyproppuja. Avataan ensin tää isompi niistä, joka ei toivottavasti ole hirveä jumissa, ettei mun mopo kaadu tästä pukilta. Onnistutaanko ottaa se proppu sieltä ilman hirveetä sotkua? Ei varmaan, no niin, se on nyt siellä varissa. Eli täältä lähtee tää toinenkin pultti pois, eli toi toinen on sihti ja tää on sitten vielä joku kakkosöljypultti, mikä onkaan. Olisikohan tää niinku vaihteiston puolelta tai jotakin. Eli sieltä tulee lisää sitä öljyä. Eli verrattuna ehkä vähän nykyaikaisempiin moottoripyöriin, niin tässä on vähän useampi vaihe, mutta toisaalta aika usein noita sihtejä ja tollasiakin on, mutta sinänsä jännä, kun tässä on vielä runkoöljyä. Mä en oikein tiedä, mikä se funktio on. Ilmeisesti, että lisätään vaan öljytilavuutta, eli kun on vähän niin kuin tällä enduro käytössä, niin se on ehkä tärkeätäkin, että sitä öljyä on siellä niin kuin tarpeeksi. Eli täältä löytyy tällainen niin kuin patruunamallinen suodatin, joka on kiinni 3 pultilla täällä kopan takana. Eli noin. Kammetaan se sieltä auki ja sieltäkin tulee aika iljettävän väristä nestettä. Eli kyllä on ihan oikea veto vaihtaa nämä öljyt tähän vehkeeseen. Kokeillaan, josko ton suodattimen saisi ihan käsipelillä irti. Täytyy varmaan joku hanskat laittaa käteen, että saa kunnolla grippiä siihen. Eli kokeillaan, lähteekö tää käsipelillä vai tarviiko tähän jonkinnäköisen työkalun, että kuinka kireelle tää on tänne oikein laitettu. Epäilen, että tää ei lähde kyllä puolustusvoimien jäljiltä. Vähän tonne kierteelle tollaista tää on niinku ruosteirrotusainetta, eli käytössähän se vähän niinku voitelee sitä. Eli jos se lähtisi sieltä sitten irtoamaan. Tuntuu kyllä, että täällä on kaikki niin sen verran jumissa, että ehkä puolustusvoimissa on ajateltu, että vaikka tulisi maailmanloppu, niin näitä ei enää tarvitse auki saada. Tuntuu, että on sen verran jämptisti. Se on sellainen suodati. Enpä tiedä, osaako siitä sanoa mitään ihmeellisempää. Eikä täälläkään mitään niinku sillain mömmöä näytä olevan tai mitään, niin mä luulen, että pistetään sinne uusi suodatin ja lähdetään kasaamaan. Täältä löytyy uusi suodatin ja itse asiassa nyt on semmonen pienimuotoinen tilanne päällä, eli mä tilasin ton runkosuodattiminkin uuden, mutta se ei jostain josta tullut tässä samassa paketissa, se tulee todennäköisesti vasta huomenna, mutta se kerkee vallan mainiosti. Voidaan tää näin niinku muuten kasata tää vehje, eli pistetään tää patruuna suodatin tänne runkoon, etsitään sille se paikka, mihin se kuuluu. Sen kuuluisi niinku loksahtaa tonne perille. Mä pistin sen varmaan väärin päin, eli se tulee siis niin kuin näin päin. Täältä mä löysin tämmöstä moottorikäyttöön tehtyä tiivisten liimaa, niin vedetään sitä ihan hentokerros tohon niin kuin tiivisteen pinnan päälle, niin varmasti pitää sen sitten tiiviinä. Ja tätäkään ei tosiaan saa yhtään laittaa liikaa, että se ei sitten pursa itseänsä tonne öljyn sekaa. Ja tässä katteiden asentamisen välissä, niin muistin nyt ennen kuin unohdin, eli kävin kaupasta hakemassa uuden kupariprikan, joka istuu tänne just eikä melkein, niin mä laitan ton öljypropun kiinni, ei varmasti vuoda, eli kannattaa nämä tiivisteet vaihtaa joka kerta, kun öljypropun ottaa irti. Tää taas maksaa 50 senttiä ja se on tavallaan semmoinen takuu, että ei ala sitten öljypropusta vuotamaan öljyä kesken ajoen, se olisi meinaa aika harmillinen juttu. Öljysuodatin on vaihdettu tänne moottoriin, mutta tätä toista öljysuodatinta ei ole vielä vaihdettu, koska mulla ei ollut sitä ja toi ei lähde kovin nätisti irti, niin seuraavaksi irrotetaan se hyvin väkivaltaisesti sieltä, että saadaan loput öljyt tuolta runkoputken sisältä ulos ja voidaan sitten tää suodatin ruuvata paikoille. Eli ruuvimeisseli öljysuodattimesta läpitte, siellä on vati alla, sieltä alkaa öljyä vähän tulemaan.
Ja sitten kun se on siellä tarpeeksi syvällä, niin voidaan käyttää tätä kääntämiseen, niin saadaan se suoratin sieltä pois. Esimerkiksi jostain autoista joskus, kun ei ole suoratin venä, lähtee irti, niin tää on ollut varsin toimiva tapa. Eli nyt se toivottavasti sieltä lähtee. Eli olipa se jumissa, mutta tää on sellainen kikka, jos ei suoratin venä millään lähtee muuten irti, niin voi kokeilla. Eli nyt se lähtee sieltä. Se lähtee sieltä miten kuuluukin, mutta tosiaan tärkeää on se, että on sitten se uusi suoratin valmiina. Nyt seuraavaksi mitä kannattaa tehdä, niin täällä on tää täyttöproppu. Avataan se ihan alkuun ja sen jälkeen tuolla on semmonen pieni pultti, niin saadaan valutettua se öljy tuolta nätisti pois. Ja se helpottaa sitä virtaamista luonnollisesti, kun napataan ensin tosta toi täyttöproppu auki. Eli ilmeisesti tän runkoöljyn idea on se, että saadaan kasvatettua tuota öljytilavuutta, joka on aika tärkeä tällaisessa enduro-pyörässä, sinne kuitenkin aina menee vähän vettä ja mudjua ja kaikkea muuta sekaan, niin nyt on runkoöljyt sieltä valumassa, ja täältä kun huomataan, niin mä otin tuolta ton propun pois, niin se valuttaa paljon paremmin, eli odotetaan, että toi valuu, sen jälkeen se ruuvi takas kiinni, öljyn suoratin pyöritään käsi, putsataan toi moottori öljystä. Öljyt on nyt saatu valutettua, eli uutta öljyn suoratinta vaan paikalleen, ja otetaan vähän öljyä tuohon oorenkaaseen tai tiivistä pintaan, niin se pysyy sitten siellä vähän paremmin ja lähtee ehkä joskus vielä irti kiinni. Vielä tällä hanskalla niin saa sitten pyöräytettyä sillä tavalla, että ei varmasti vuoda, mutta lähtee joskus toivottavasti vielä irtikin. Alkaiskohan se ole? Mä pyörätän sitä vielä vähän. Täällä mulla on tuoretta öljyä. Lähdetään kaataan sitä moottoriin, katsotaan, että jos ei aiheutettaisi hirveätä sotkua, eli moottori menee se noin 1,2 litraa ja sitten sinne toiseen paikkaan, tuonne runkoon, sinne menee noin 0,6 litraa. Ja tosiaan sitten kun kone on käynyt jonkin aikaa, niin annetaan se sitten jäähtyä ja sitten tarkistetaan tuosta öljysilmästä, että siellä on varmasti tarpeeksi sitä ainetta. Voi sanoa, että jos nyt ei synny sotkua, niin se on ihme. Eli tuolla on se reikä, tässä on letku ja mä en oikein löytänyt muuta sopivaa suppiloa kuin tämmösen mikä tää on, lääkeruiskun, jonne menee 100 ml kerrallaan ja nyt varovasti mä kokeilen, että josko tätä pystyy käyttämään tälleen suppilona. Joo, eli jos joskus vaihtaa öljyä, hommatkaa vähän parempi suppilo. Mä luulen, että tässä menee loppupäivä, mutta toki toinen tapa, millä tämän voi tehdä, niin varovasti tämän ruiskun ja letkun avulla näinkin, mutta just mulla oli vähän pelko, että tuleeko tässä liikaa sotkua, mutta on tää niin paljon nopeampi, että pistetään se sittenkin tällä systeemillä. Eli noin, ja sitten vielä loput öljyt. Niin kauan kunnes se alkaa öljyä puskeen tuolta, niin sit se on ilmattu ja nyt vaan putsotaan toi ja korkki paikalleen.